Me kaikki haluaa kotiin ja saunaan. Seuraavassa voi kertoa kodista. Niin kaikilla porvareilla on tietysti ilmalämpöpumppu kotona. Hei! 21 astetta suuralla jo. Ja kaikilla köyhillä on 35. Niin ilmalämpöpumppuja. Mulla on yksi. Aina voi puhallella. No niin, mennään home! Tämäkin on meidän oma tuotanto. Mennään six pack viiloon! Se muu käsi, mikä sä edustit. Oh, well, oh, well, oh, well.